Joo, järvivedessä. Joo, ja sitten sinne pitää mennä autolla ja sitten sinne pitää mennä veneellä. Oho. Se on Niin, tuossa se on saara. Niin, se on Saaliskossa. Se istui mun jalan päälle. Turvaa. Tuliko se siinä? Hyvä, kun heiluu koko pylly, kun heiluu kähdään. Niin lapset. Ihan oma. Joo. Täällä on kauhean tuuli. Täällä on kauhean tuuli. Saako sitä paijata? Saa. Hei, teidät on hyvin kasvatettu, kun kysytte. Koska aina kaikki ei kysy. Ja kyllä se on niinku... Sitten on niitä koiria, jotka ei ole niin kilttejä. Niin, ja sitten se on kiva, että